Tervehdys ihmiset. Valitettavasti joudutte nyt kestämään huonoa kuvan ja äänen laatua, koska mulla on teknisiä ongelmia, mutta mä nyt halusin sitten kuitenkin tulla kuvaamaan videoita. Eli tällä videolla mä haluan puhua siitä, että miten mun persoonassa olevat ristiriitaiset piirteet aiheutti mulle todella pahaa hämmennystä nuorena ja jotka niin kuin pahensi sitä, että minkä takia mulla meni niin sukupuoli-identiteetti ihan solmuun. Eli mä oon koko ikäni ollut persoonaltani vähän semmoinen, että mä vähän niin kuin en osaa päättää, että onko mä feminiininen vai maskuliininen. Ja mä tykkään sekä feminiinisistä että maskuliinisista asioista, ja mä tykkään niistä niin kuin samanaikaisesti. Ja lisäksi mä oon huomannut, että niin kuin ihan siitä lähtien, kun mä oon ollut joku teini, niin mulla myös nämä tämmöiset feminiiniset ja maskuliiniset piirteet niin muuttuilee semmoisissa sykleissä. Ja nyt mitä mä tällä tarkoitan, niin teistä nyt varmaan kaikki on tässä kohtaa huomannut, että mun pukeutumistyyli saattaa vaihdella aika paljon. Että et siis mä käytän sekä miesten pukuja että sit ihan niin kuin naisten mekkoja. Mulla on mun semmoinen tavaramerkkivaate on toi pitkä maahan asti ulottuva hame. Sitten mulla on korkokenkiä, mulla on paljon koruja, mulla on aina pitkät hiukset ja tämmöstä. Mutta sitten mä niinku samanaikaisesti sit rakastan miesten pukuja. Et mulla on useita miesten pukuja ja kravatteja ja miesten koruja ja tämmöisiä. Ja mä en halua sotkea näitä tyylejä keskenään. Eli mä oon joko niinku selvästi maskuliininen tai joko selvästi feminiininen. Mutta niinku mä tietoisesti niin mä en tykkää sotkea näitä tyylejä keskenään. Ainoastaan nyt se, että mikä on pysyvä piirre, on tää pitkä tukka, koska mä en voi jonakin päivänä olla lyhyttukkainen ja jonakin päivänä pitkätukkainen. Et mulla on aina pitkä tukka, ja mä muutenkin niin kun oon varhaisteinistä asti niin halunnut nimenomaan olla pitkätukkainen, koska mulla on siis goottitausta ja mä oon myös aina rakastanut 1700-luvun muotia. Ja siis 1700-luvullahan niin miehilläkin oli niin kun pitkät hiukset ja korkokengät ja tämmöistä, tää pitkä tukka juttu tulee siitä. Ja mä olin mun transaikoina lyhyttukkainen ainoastaan siitä syystä, että pitkä tukka oli ainoa yksittäinen asia, joka teki musta niin kun, ei läpimenevän miehenä. Ja sen jälkeen, kun mä kokeilin ajaa lyhyeksi, niin mä menin saman tien läpi niin kun pelkästään sillä. Ja se on ainoa syy, miksi mulla oli lyhyttukka. Mä en olisi halunnut koskaan olla lyhyttukkainen. Ja sitten kun mä päätin detransitioitua, niin tuli eka asia, mitä mä tein, oli niin kuin alkaa saman tien kasvattaa tukkaa takas pitkäksi. Et niin kuin pitkä tukka on jotenkin mun identiteetille semmoinen niin kuin hirveän tärkeä ja olennainen asia. Mutta niin kuin se muu pukeutuminen sit niin kuin saattaa vaihdella tosi radikaalisti niin kuin semmoisen perinteisen maskuliinisen ja perinteisen feminiinisen välillä. Ja tää on sitten semmoinen asia, joka sit on aina herättänyt hirveästi ihmisten huomiota. Ja mä oon myös itse ollut semmoinen, että se on niinku aiheuttanut mulle semmoista ongelmaa, että mä en ole oikein itsekään osannut päättää, että no mikä mä oikeastaan oon, miten mun pitäisi itseäni kuvailla, mikä mä haluun olla, mikä mä oon. Ja sit koska ihmiset reagoi aika voimakkaasti tämmöisiin niinku pukeutumisjuttuihin, että mulla oli esimerkiksi silloin, kun mä olin alle 20, niin mä rakastin siis miesten pukuja jo silloin, mä olisin halunnut käyttää tyyliin pelkästään miesten pukuja. Mutta sitten kun mä menin kauppoihin katsomaan miesten pukuja, niin mä vedin hirveästi huomiota itseeni. Mä jouduin tosi moniin, tosi avokvardeihin ja ikäviin tilanteisiin, koska niinku ihmiset ihmetteli, että miksi toi tyttö on täällä niinku miesten vaateosastolla. Ja se aiheutti mulle tosi voimakasta häpeän tunnetta. Pelkästään se, että miten mä niinku herätin huomiota vain tekemällä jotakin, mikä oli oikeastaan niin kuin aika viatonta, niin mä niin kuin menin solmuun sen tunteen kanssa. Mä en niin kuin osannut käsitellä sitä ollenkaan. Ja sit siitä asiasta tuli niin kuin paljon isompi mörkö kuin mitä sen olisi niin kuin oikeastaan tarvinnut olla. Ja sitten pelkästään toi asia jo itsessään aiheutti sit mulle sitä, että mä rupesin niin kuin pohtimaan, että niin kuin mikähän mä nyt oon. Ja sit kun mä törmäsin niin kuin transsukupuolisuuden käsitteeseen
ja genderqueeriyteen. Siis genderqueer oli semmoinen asia, josta puhuttiin ennen kuin tämä muun sukupuolisuusjuttu tuli. Niin mä sitten vakuutuin ensiksi siitä, että mä oon genderqueer, ja sitten myöhemmin mä vakuuntuin siitä, että mä oon niinku transsukupuolinen mies. Ja niinku tämän tyyppiset asiat vaikutti siihen, että miksi mä ylipäätään lähdin pohtimaan sitä koko asiaa. Ja mä oon nyt huomannut viime aikoina, tai niinku tiedostanut viime aikoina sen, että mulla tuommoiset niinkun feminiiniset ja maskuliiniset tuommoiset piirteet, siis nimenomaan nyt puhun pukeutumisista ja tällaisista, niin ne muuttuu, tai niinkun ne menee semmoisissa sykleissä. Eli mulla on välillä saattaa mennä niinkun kuukausi kaksi, jolla mä haluan käyttää niinkun pelkästään ihan jotain niinkun överinaisellisia vaatteita. Sitten se vaihtuu, ja mä haluan olla pitkän aikaa, että mä käytän pelkästään miesten pukua, ja mä en niinkun halua koskeakaan niihin mun niinkun hepeneisiin. Sitten se vaihtuu. Sitten mä haluan taas käyttää jonkin aikaa pelkästään niin kun, pitkää hametta ja sitten semmoista oikea överiä, sellaista alushametta vielä. Siis mulla on semmoinen, jos siis tiedätte, että 1800-luvulla miten naiset pukeutui, niin niillä oli sen tosi pitkän runsaan hameen alla, oli vielä erikseen semmoinen tosi runsas niin kun alushame. Niin mä käytän sellaistakin sitten usein. Eli niin kun se ero, että silloin kun mä pukeudun niin kun maskuliinisesti ja kun mä pukeudun feminiinisesti, niin se ero on niin kun todella raju ihmisten silmään. Ja tämä niin kun aiheuttaa reaktioita sit ympäristöltä, ja sitten mä joudun aina vähän selittämään, että mikä mä oon, onko mä lintu vai kala. Niin silloin kun mä olin nuorempi, niin mä en osannut jotenkin ollenkaan käsitellä tätä asiaa. Ja sitten mä menin solmuun sen asian kanssa. Ja nämä tämmöiset niinku feminiinisten ja maskuliinisten piirteiden vaihtelu sit pätee kaikkeen muuhunkin. Esimerkiksi tämä mun sisustus tällä hetkellä. Mä mun edellisessä striimissä heitin läppää siitä, että mä olen ihan tätiytynyt. Että jos te katsotte vaikka nyt tätä sohvaa, jolla mä istun, niin tämähän on tämmöinen oikein kukertava tämmöinen rokokosohva. Ja sitten mulla on tämmöisiä sohvatyynyjä, tämmöisiä näkyykö tämä tämmöistä. Ja mulla on muitakin tämmöisiä hyvin ei-maskuliinisia juttuja täällä mun kämpässä. Eli mä oon niinku valinnut, tää mun kämppä on niinku tämmönen jotenkin tosi kukertava, tämmönen rokoko-tyylinen tällä hetkellä. Mulla on siis paljon kaikkea kukka-aiheisia juttuja tämmöisiä täällä. Mutta tää on tietoinen valinta, että miksi mun kämppä on juuri tämän näköinen, koska mä tykkään myös täysin erilaisesta sisustustyylistä, ja se on maskuliininen tyyli. Eli niin kun mulla on myös sisustuksessa tämmönen, niin kun, että mä niin kun tykkään yhtä aikaa maskuliinisista ja feminiinisistä elementeistä. Ja nyt sitten se toinen sisustustyyli, josta mä tykkään tosi paljon, on taas sitten semmoinen niin kun keskiaikatyyli. Semmoinen, missä on niin kun paljon tosi jykeviä huonekaluja, jotka on niin kun, semmoisia kulmikkaita ja jykeviä, tummia huonekaluja. Sitten paljon kaikkea tummaa pintaa, ei-kuvioita, paljasta kiveä, paljasta puuta, semmoisia karkeita pintoja, tummia pintoja, semmoinen niin kuin suorastaan semmoinen niin kuin luolamainen tunnelma. Ja sitten, että huonekalut nimenomaan jykeviä ja kulmikkaita. Eli se on niin kuin aika vastakohtainen suorastaan tälle mun kukertavalle, röyhelöiselle rokokotyylille, joka mulla on tällä hetkellä täällä kämpässä. Mutta mä tein tietoisen valinnan, että mä sisustan nyt nimenomaan tällä tyylillä, koska mä edelleenkään mä en halua sotkea näitä tyylejä, eli mä en halua, että mun kämpässä on tää tämmönen koukeroinen ja jykevä tyyli niin kuin yhtä aikaa sekaisin, vaan mä niin kuin haluan aina valita jomman kumman. Ja mä tietoisesti valitsin nyt tämän tämmöisen kukertavan tätityylin sen sijaan, että mä olisin päättänyt sit sisustaa sillä jykevällä luolatyylillä. Mutta mä olisin voinut valita myös sen. Mutta mä valitsin tällä kertaa nyt olla sisustamatta sillä tavalla, koska ei ihminen voi vaihtaa hänen sisustusta niin kuin päivästä toiseen. Vaatteita on paljon helpompi vaihtaa kuin sisustusta. Ja johonkin sit pitää vetää se raja, että mä en ole sitten niinku semmoinenkaan, että sit mä haluaisin olla jotenkin koko ajan vaihtamassa sisustusta. Mä oon loppupeleissä aika laiska, että mä haluan niinku valita yhden jutun, joka tuntuu kivalle, ja sit mulla on vain se yksi juttu, sen sijaan, että mä koko ajan muuttelisin asioiden paikkoja tai tällaista. Ja pukeutumisessakin mullahan on siis loppupeleissä todella vähän vaatteita,
mutta ne on niinku tyylillisesti semmosia, että ne on joko tai. Ja sitten aina kun mulla vaihtuu sykli, niin sitten mä niinku, vaihdan sitten vaan niitä vaatteita. Ja just tämmöiset ristiriitaisuudet sit mun persoonassa on semmosia, jotka silloin nuorempana niinku vaikutti siihen, että miksi mä menin niin pahasti solmuun. Ja tämän lisäksi siis mä oon sitten niinku myös aidosti kehodysforinen, mutta se on nyt kokonaan toinen video, että mä en nyt tällä videolla mene siihen, että mä teen siitä toisen videon. Ja just tämmöiset asiat siis, tämmöiset niinku feminiinisyyden ja maskuliinisuuden vaihtelut sit niinku aiheuttaa, niinku aikaan saa tosi voimakkaita reaktioita ympäristöltä. Esimerkiksi mä voin hyvin kuvitella nyt, että siellä yleisössä on sellaisia ihmisiä, jotka ajattelee, että miten toi tyyppi on ikinä voinut ajatella olevansa joku transmies, kun sen kämppä on tällainen kukertava ja täti. Nyt se syy, että minkä takia mä oon ylipäätään ruvennut niin kuin vaalimaan tällaisia yltiöfeminiinisiäkin juttuja, johtuu siitä, koska mä vaan oon tietoisesti halunnut päästää kokonaan irti näistä tämmöisistä feminiini-maskuliini-jaoista. Ja mä oon kokonaan halunnut päästää irti siitä, että mä yrittäisin lokeroida itteni jompaan kumpaan. Ja se syy on se, koska mä en jaksa enää. Koska mä oon 15 vuotta elämästäni tuhlannut sille, että mä oon pohtinut mun sukupuoli-identiteettiä. Ja mä oon ollut nuorempana obsessoitunut näistä tämmöisistä asioista. Mä oon ollut obsessoitunut mun pukeutumisesta. Mä oon ollut obsessoitunut siitä, että miten ihmiset tulkitsee mut. Ja se on hirvittävän ahdistava olotila. Mä menin sen asian kanssa niin pitkälle, että mä oikeasti menin leikkauksiin asti. Mä olin niin ahdistunut tästä kaikesta. Ja nyt sitten kun mä sain pääni siihen kuntoon, että mä en enää obsessoi näistä asioista, niin nyt mä tietoisesti haluan päästää niistä kokonaan irti. Eli nyt jos joku ihminen siellä ruudun takana on sitä mieltä, että mä oon ihan täti, niin kuin whatever, ole sitä mieltä. Se on sun mielipide minusta. Sä voit käyttää musta mitä sanoja sä ikinä haluatkaan, se on sun valinta. Ja mä oon tietoisesti päättänyt olla reagoimatta tällaisiin asioihin. Ja jos ihmiset kysyy multa, että niinku, mikä sä nyt koet olevasi? Koet sä nyt olevas mies vai koet sä nyt olevas nainen? Oot sä muun sukupuolinen? Mikä sä oot? Niin mun vastaus on se, että mä en tiedä. Mä en halua ajatella sitä. Mä en halua vastata tuohon kysymykseen. Tosi monilla ihmisillä tuntuu olevan ongelma sen asian kanssa, että ne niin kun ei ymmärrä, että minkä takia mä en halua kertoa, mikä mun sukupuoli-identiteetti on. Miksi mä en halua lokeroida mun sukupuoli-identiteettiä? Se johtuu just siitä, koska mä oon tuhlannut 15 vuotta elämästäni sen asian kanssa obsessoimiseen. Mä en vaan halua enää jatkaa sitä. Se on ahdistavaa, se on perseestä. Joten niin kun mä oon tietoisesti päättänyt päästää irti kaikista näistä sukupuoli-identiteettipohdinnoista. Ja mä oon niin kun, tietoisesti päättänyt vaan todeta, että sukupuoli on vain biologiaa. Eli ainoa asia, mikä määrittelee mun sukupuolen, on mun niin kun, keho, mun niin kun, fyysinen ulottuvuus, mikä on nainen. Ja mikään mun identiteetti tai kokemus ei vaikuta siihen, että mikä mun biologinen sukupuoli on. Kaikki muu on kulttuuria tai sitten todennäköisyyksiä siitä, että mitä miehet yleensä on tai mitä naiset yleensä on. Ja mä en oikein asetu mihinkään semmoiseen selkeäseen lokeroon, mitä tulee nyt tämmöisiin sosiaalisiin tai kulttuurisiin lokerointeihin. Jos et nyt ymmärrä, mistä mä puhun, niin mene mun blogiin lukemaan semmoinen postaus, jossa mä analysoin sukupuoleen liittyviä erilaisia ulottuvuuksia. Elikkä mä tietoisesti päätin päästää irti kaikista muista sukupuoleen liittyvistä asioista, paitsi siitä kehollisesta aspektista. Ja mä en halua niin kun, edes yrittää lokeroida itseäni yhtään mihinkään. Ja sen takia mä annan itseni nyt vaan olla semmoinen persoona, kuka mä oon. Koska siis kaikki tällaiset, että minkälaisista sohvista mä tykkään, minkä muotoisista vaatteista mä tykkään, niin nämä on persoonallisuuden piirre. Ne ei ole merkki tai ilmentymä mun sukupuolesta, vaan ne on mun persoona. Joten se, että miten mä pääsin irti nyt siitä sukupuoliobsessoitumisesta, oli se, että mä vaan totesin itselleni, että mä oon persoona, jolla on keho. Ja toi on se ajatus,
jonka avulla niin mä pystyin päästämään irti transasioista. Se on se syy, tai niin kuin yksi niin kuin tärkeimmistä syistä, minkä avulla mä sain sen mun sukupuoliobsessoimisen niin loppumaan. Ja tämä on se syy, että minkä takia mä ehkä näytän ihmisten silmään hirveän ristiriitaiselta. Tämä on se syy, miksi mä en suostu valitsemaan vain feminiinistä tai maskuliinista. Mä haluan vaan olla se persoona, kuka mä oon. Ja nämä kaikki asiat on vaan mun niin kun persoonan olemusta ja mun jotain niin kun, visuaalisia preferenssejä tai jotain tällaista. Ne ei ole mitään muuta kuin sitä. Ja sitten jos ihmisillä on sen kanssa ongelma, niin se on heidän ongelma. Se ei ole niin kuin minun ongelma. Ja jos mä voin valita, että annanko mä muiden ihmisten mielipiteistä tulla ongelman itselleni vai en. Ja mä tein tietoisen päätöksen, että en. Ja tämän tyyppiset prosessoinnit oli sitä, että minkä avulla mä pystyin ylipäätään detransitioitumaan. Niin kuin tällaisen prosessoinnin kautta. Ja musta tuntuu, että tosi monet nuoret, mitä mä nyt oon katsellut tuolla ihmisten sometilejä ja tällaista, niin musta tuntuu, että tosi monet nuoret on solmussa juuri näiden täysin samojen asioiden kanssa kuin joiden kanssa mä olin solmussa nuorempana. Ja nyt varmasti kun te katsotte mua nyt, niin te ette pysty millään tapaa kuvittelemaan, että miten solmussa mä oikeasti olin joskus 10-15 vuotta sitten. Koska mä oon päässyt nyt niin kuin yli siitä mielentilasta, missä mä olin silloin. Mä olin aika pahasti sekaisin nuorempana, niin kuin oikeasti. Mutta koska mä oon onnistunut niin kuin prosessoimaan ne asiat, niin mä oon niin kuin tervehtynyt niin kuin emotionaalisesti tasapainoiseksi ihmiseksi. Mutta se oli tosi iso prosessi, johon niin kuin meni paljon aikaa, ja mä olisin tarvinnut siihen jotain terapeuttista apua jo silloin niin kuin yli 10 vuotta sitten. Mutta mä en koskaan sitä saanut. Ja sitten kun mä kuulin transsukupuolisuudesta, niin mä obsessoiduin siitä, koska se selitti kaikki mun ongelmat. Kaikki. Mutta sitten sen jälkeen, kun mä obsessoiduin transsukupuolisuudesta, niin se aikaan sai sen, että mä menin vaan entistä pahemmin sekaisin. Mutta näistä asioista lisää seuraavilla videoilla. Tämä on tosiaan tosi pitkä vyyhti, johon liittyy hirveästi asioita. Ja nyt, että jotta mä pystyn kertomaan teille, että miten mä tunsin tyylin kaksikymppisenä, niin mä joudun ihan erikseen niin kuin laskeutumaan niihin sen aikaisiin mielentiloihin, koska mä oon niin tehokkaasti päässyt yli monista mun sen aikaisista ongelmista, että mä en oikein enää muista niitä, että mä joudun niin kuin ihan erikseen laskeutumaan sinne ja niin kuin lukemaan jotain tyyliin mun vanhoja päiväkirjamerkintöjä, jotta mä niin kuin muistan, että mitä mä oikeastaan ajattelin silloin. Ja sen takia mun on niin vaikea tehdä videoita näistä aiheista, koska mä joudun niinku ihan erikseen siis niinku meditoimaan sitä, että mitä silloin tapahtui. Mä joudun käymään niin paljon läpi kaikkea mun vanhoja materiaaleja ja tällaisia. Ja se on hidasta, siihen menee paljon aikaa. Mutta mä nyt teen sitten tämmöisiä niinku useita yksittäisiä videoita näistä asioista. Pahoittelut vielä kerran huonosta äänen ja kuvan laadusta. Mä koitan korjata nämä mun laitteet, jos tässä lähiaikoina. Jes, hyvää illan jatkoa kaikille.